origaamin tyydyttävä onnistuminen vaatii keskittymistä, hellät sormet ja hyvän sormityön. Tuossa ovessa lukee Japani Kilta. Mikä tämä paikka on? No, Japani Kilta on ystävyysyhdistys ja tämä on Japani Killan kerhohuone, jossa myöskin opiskellaan japanin kieltä. Ja sitten ollaan tehty paperitaitostöitä yhtenä tämän ystävyysyhdistyksen toimintamuotona niin vuodesta 90 lähtien. Kerro mulle jotain origamista. No, origamihan on ihan sanatarkasti paperin taittelemista. Ori, se alkuosa, merkitsee taittaa, taittamista, ja sitten kami, alun pitäen koolla, mutta sitten siinä yhdyssä on sagella, niin merkitsee paperia. Nämähän on ihan uskomattomia taideteoksia, esimerkiksi tämmöinen. Tämä on Pegasus-paperista. No, siinä on tämä sitten on kaunis. Todella, en tarkkaan tiedäkään, mutta varmasti toista sataa taitosta. Ja kun ajatellaan, että samaa paperia taitellaan niin monta kertaa ja jokaisen taitoksen tulee osua oikealle kohdalle, jotta sitten se lopputulos on se, mikä on ollut tavoitteena, niin se vaatii kyllä huolellisesti keskittymistä. Näin, mitä tänne länsimaihin on kantautunut, niin sekä paperin taitostöitä että sitten kukkien asettelua ikepanaa, niin on todellakin käytetty siis tämmöisenä uhrilahjoina Jumalille ja sitten toisaalta myöskin koristeina. Onko tässä jotain sellaista, mitä mä voisin tehdä ihan niin kuin maallikkoona, aloittaa jostain helposta? Mä luulen, että tuskin tuommoinen sammakko tai hevonen multa luonnistuu. No, Japanin Killan puitteissa, kun on järjestetty näitä origami-pajoja usein kirjastoissa ja myöskin täällä tietysti kerran viikossa, niin on aloitettu, jos on ihan aloittelija, niin lumpeista. Niin taitellaan kulmat keskipisteeseen. Eli tällä tavalla voit jatkaa. Ja varmasti tulee lumme. Nyt seuraava vaihe on samanlainen taitos, että taitetaan jälleen kulmat keskipisteeseen. Uudelleen. Sitten no, mites tästä nyt sit tulee lumme? Kääntää nyt se työ toista päin. Löytää vasten se taitospuoli ja sitten vielä taittaa ne kulmat keskipisteeseen. Niin. Ja nyt se on sitten, kaikki taitokset on tehty. Eli nyt tämän jälkeen niin pitäisi ottaa tällä tavalla käteen tämmöinen yksi nysty peukalon alle. Ja sitten katsotaan sinne toiselle puolelle, niin siellä on ensimmäinen perälehti jo puhkeamassa kukkaa. Ja se pyöräytetään, nyt nämä kohdathan on kovemmassa paperissa, niin ne kriittiset kohdat. Pyöräytetään siellä sieltä pehmeästi esiin ja sitten jatketaan. Ja sitten taas se voi panna pöydälle ja katsotaan, että kyllähän siis se lume tulee joka tapauksessa, mutta se, että tätä luontoa voi vähän niin kuin kohennella. Ja nyt vielä uudemman kerran peukautenen nystyn alle ja sieltä löytyy se kolmas kerros. Ja se voi jättää sitten vähän vapaammin tuonne etäämälle, niin näyttää suuremmalta sitten lopputulosta.